Moro taas kaikki, se oli Sarats Gamer taas täällä ja nyt tehdään tämmöistä testissä sarjaa juttua ja tää no niin. Ja tänään me maistellaan vähän karkkeja. Ja mä oon vähän syönyt näistä, mutta säästin paljon tätä karkkia. Siis tätä videota varten. Ensimmäisenä. Tästä tämmöinen. Eli iso billarkarkki, jos tiedätte mikä on billarkarkki. Ja joo, maistetaan. Ja hyvä, mutta sitkeellä. 4,5/5. Tai 5/5, ehkä. 4,5/5. Tämmönen, tätä mä en ole edes ketäkään maistanut. Tää on joku tämmönen hyytelökarkki. Noni. Ne on ihan hyviä, mut 3/5. Pieni mahdollinen tuli sitten käteen. Eli tämmöinen pieni näperöinen, mikä oli kanne. Näitä mä oon kyllä ennenkin syönyt. Ja silloin on ollut vähän erilaisia kuin nytten, mutta eri paikoissa on kyllä erilaisia. Täällä ehkä 4/5. Arvatkaa mitä? Sydänkarkki. Ja maistetaan tätä. Ihan hyvä. Mut se pitää aika 4/5. Tällainen sitten. Se nimellä joku raketti. Siis tää on hyvä. Sitten kaikkien tunnettu SMX, tämmönen oranssi. Ja mä en siis kertaa maistunut näitä oransseja. Mun lemppari on yleensä liila ja vihreä. Oli appelsiinin makunen, tämän pitäisi olla. Sytkeä ja hampaihin kiinni. Ihan hyvää tääkin. Tälläkin mä annan 4,5/5. Nämä biilarit. Nämä ansaitsevat kyllä 5/5. Kiitos kun katsoit videon ja muista tykätä tästä videosta ja ei tässä enää mitään. Nähdään seuraavassa videossa ja moro!